Hei, olen Maria Mekri, Safe Globin toiminnanjohtaja. On iloni toivottaa teidät tervetulleeksi tähän Suomen asevalvontaraportti 2021 julkaisutilaisuuteen. Safe Globe on riippumaton suomalainen ajatushautomo, joka tuottaa tietoa ja kehittää työvälineitä kestävän rauhan ja turvallisuuden edistämiseksi. Tämä asevalvontaraportti on jo 13 laatuaan. Meillä on data ja tilastot Suomen asevienneistä vuodelta 2002 saakka. Vuoden 2017 Futurisen kanssa tekemämme digitalisaatio yhteistyön myötä asevientidata sekä siihen liittyvät artikkelit ovat saatavilla verkko-osoitteessamme armscontrol.safeglobe.fi. Tänä vuonna olemme saaneet tukea asevalvontaraportin tekemiseen Oskar Öflund Stiftelseltä, Amnesty Internationalilta, Suomen Rauhanliitolta ja Sadan komitealta. Kiitämme tästä tuesta. Tässä tapahtumassa ensin Safe Globin nuorempi tutkija Alex Aaltola esittelee lyhyesti aseviennin viime vuodelta. Alexin jälkeen tutkijamme Kari Paasonen puhuu hieman tarkemmin Arabiemiraatteihin myönnetyistä poikkeuksellista asevientiluvista. Puhujille voi esittää kysymyksiä Q&A-funktion kautta. Siellä voi myös käydä keskustelua muiden osallistujien kanssa. Noukimme näistä kysymyksistä kysymykset myös puhujille. Kiitos ja tervetuloa. Täten ojennan nyt puheenvuoron Aleksille. Hei kaikki. Toivottavasti kuulette mua, mut mä olen siis Alex Aaltola ja mä olen nyt Safer Globissa syksyllä aloittanut harjoittelijana ja tehnyt Suomen asevalvontaraporttia nuoremman tutkijan roolissa. Tässä esityksessä me käydään läpi Suomen asevalvontaraportin päälöydökset. Aloitetaan ihan perusteista. Me koostetaan Suomen asevalvontaraportti viranomaisilta saaduista tiedoista. Ja nämä tiedot on kerätty joko tietopyynnöillä tai sitten julkisista lähteistä. Tämän vuoden raporttiin me ollaan saatu tiedot puolustusministeriöstä, ulkoministeriöstä ja Tullista. Ulkoministeriöstä me saatiin tiedot kaksikäyttötuotteiden myönteisistä ja kielteisistä vientiluista vuodelta 2020. Siviiliaseiden viennistä me pyydettiin tietoja poliisihallitukselta, mutta heidän mukaan heillä on siirtymä sähköiseen järjestelmään kesken ja se tiedon hakeminen veisi nykyisellään liikaa resursseja ja tästä syystä he pyysivät meitä käyttämään Tullin dataa. Tämä on nyt kolmas peräkkäinen vuosi, kun me ollaan käytetty sitä Tullin dataa siviiliaseista, eikä se tarjoa ihan niin paljon tietoa kuin mahdollisesti se poliisihallituksen tarjoaisi. Puolustusministeriö taas toimitti meille tiedot sotatuotteiden vientiluvista ja toteutuneista vienneistä vuodelta 2020. Puolustusministeriö julkaisee suunnilleen ne samat tiedot kuin mitä ne meillekin antoi niiden vuosittaisessa vientivalvontaraportissa. Ja me halutaan noterata, että tänä vuonna siihen vientivalvontaraporttiin oli sisällytetty ensimmäistä kertaa kielteiset päätökset. Ja tämä täydentää julkisesti saatavilla olevia tietoja. Siirrytään sitten siihen varsinaiseen raporttiin ja sen löydöksiin. Aloitetaan ihan yleisimmistä asioista. Vuonna 2020 Suomen aseviennin kokonaisarvo, mihin nyt siis sisältyy vain siviiliaseiden ja sotatuotteiden arvot, koska kaksikäyttötuotteiden viennin arvoa meillä ei ole tiedossa. Joka tapauksessa se kokonaisviennin arvo oli noin 161 miljoonaa euroa. Se summa on viidenneksen pienempi kuin vuoden 2019 kokonaisvienti. Ja kuten tuosta ylemmästä viivakaaviosta näettekin, niin kokonaisvienti on aika selkeästi laskenut viime vuonna. Sitten taas toisaalta, jos 161 miljoonaa verrataan suurimpaan vuosittaiseen kokonaisvientiin vuodelta 2013, niin se on 45% matalempi. Sitten taas toisaalta sitä verrataan matalimman arvon vuoteen 2004, niin se vienti tänä vuonna, viime vuonna on ollut 129% korkeampi. Eli kasvua 2000-luvun alusta on tapahtunut melko paljon, mutta mitenkään erityisen vilkas vuosi ei ole kyseessä. Sellaisella yleisellä trendien tasolla nämä luvut, mitä mä just kerroin, auttaa päättelemään, että huolimatta sellaista vähän turbulentista vaihtelusta vuodesta toiseen, Suomen asevienti on kokonaisuudessaan ollut nousujohteista. Ja se nousujohteisuus säilyy, vaikka kokonaisviennit mukautettaisiinkin vuoden 2020 inflaation tasolle, kuten te näette tuosta alemmasta kuvaajasta. Kun tuota kuvaajaa katsoo, niin sitä näkee, että kokonaisvienti vaihtelee aika paljon, mutta on kuitenkin selkeästi kokonaisuutena kasvanut. Ja siinä kuvassa myös näkyy
vaikka ehkä vähän heikosti, tällainen harmaa katkoviiva. Se on niin kutsuttu trendiviiva, ja se kuvaa keskiarvoista odotettua viennin arvoa joka vuodelta, ja se on nyt selvästi jo nousujohtainen. Toki mä mainitsin sen, että koska se on laskennallinen työkalu, mikä perustuu keskiarvoihin, niin noin kaksi ison viennin vuotta 2013 ja 2014 puskee sitä ehkä vähän liian ylös, mutta nousujohtainen se olisi joka tapauksessa. Ja se, mitä tämä kertoo, on se, että Suomen asevienti on kasvanut, ja sen voidaan myös ainakin tilastollisesti odottaa kasvavan tulevaisuudessa. Te olette jo ehkä varmasti huomannutkin, että siviiliaseiden viennin arvo on aika tasaisesti kasvava, eikä siinä tapahdu mitään suuria muutoksia. Kuten noista kuvaista näkyy, niin siviiliaseiden vienti nousee tasaisesti ja ihan tuolla lopussa jopa saavuttaa sotatuotteiden viennin tason. Ja tätä me voitaisiin nyt katsoa vähän tarkemmin. Vuosi 2020 oli siis ensimmäinen vuosi, kun siviiliaseiden viennin arvo ylitti sotatuotteiden viennin arvon. Eli toisin sanoen Suomi vei viime vuonna siviiliaseita enemmän kuin se vei sotatuotteita. Se ero on tosi pieni, niin kuin te näette tuosta alemmasta taulukosta. Siviiliaseiden viennin arvo oli 81,1 miljoonaa euroa, kun taas sotatuotteiden viennin arvo oli 79,9 miljoonaa euroa. Mutta tämä pienikin ero on merkittävä siinä mielessä, että aiempina vuosina se ero on ollut monia miljoonia sotatuotteiden hyväksi. Niin kuin tuosta samasta taulukosta näkee, niin esimerkiksi 2017, jolloin sotatuotteita vietiin suhteellisen vähän, niitä vietiin kuitenkin lähes 30 miljoonalla eurolla enemmän kuin siviiliaseita. Siviiliaseiden merkitys on siis nyt viime vuonna korostunut Suomen viennissä. Toinen hyvä indikaattori tästä samasta asiasta on, kuinka monta prosenttia siviiliaseiden viennin arvo on kasvanut vuodesta 2002 vuoteen 2020. Jos me katsotaan nyt kaikkia kategorioita, niin ensinnäkin sotatuotteiden viennin arvo on nykyisin 48% suurempi kuin vuonna 2002. Toisekseen, samana aikana kokonaisviennin arvo on kasvanut 98%, eli se on nyt käytännössä kaksinkertainen. Ja sitten ne siviiliaseet. Niiden viennin arvo on nykyisin 200% suurempi, mikä meinaa kolminkertaista kasvua. Että ne on nykyään kolminkertaisia. Ja siviiliaseiden viennin määrä on siis kasvanut selvästi enemmän kuin sotatuotteiden määrä tuon samana aikana. Ja sanoa tässä nähdään, että vaikka edellinen vuosi olikin aika hiljainen vienniltään verrattuna aiempiin vuosiin, niin se matalempi taso johtuu oikeastaan vain aiempia vuosia matalemmasta ajoneuvojen viennistä. Ajoneuvon, eli siis ML6-luokan tuotteiden, vienti oli viime vuonna matalimmalla tasolla koko 2002 alkaneen datan aikana. Se, mihin nämä viennit on suuntautunut, näkyy sitten taas tässä kaaviossa. Tämä kaavio siis sisältää Suomen kokonaisviennin alueellisen jaottelun vuodesta 2002 vuoteen 2020. Kokonaisuutena me nähdään, että EU on ollut historiallisesti Suomen merkittävin aseviennin kohdealue. Toki tuo EU:n osuus on vuosien varrella hieman laskenut, mutta kuten vuoden 2020 kohdalta nähdään, niin EU on yhä Suomen aseviennin suurin kohdealue. Sinne suuntautui noin 44% viime vuoden kokonaisviennistä. No mä mainitsin vielä tässä sen, että Brexitin vaikutus näkyisi nyt ensimmäistä kertaa vuonna 2020, koska se on ensimmäinen vuosi, jona Britannia laskettiin muuksi Euroopan maaksi meidän datassa. Mutta koska vienti britteihin vastaa noin ehkä 1-2% vuosittaisesta viennistä, niin Brexit ei oikeastaan ihan hirveästi onnistunut puskemaan noita palkkia mihinkään suuntaan. Toinen merkittävä viennin kohdealue, jonka merkitys on itse asiassa jopa kasvanut hieman viime vuonna, on Pohjois-Amerikka. Se merkityksen kasvu selittyy ainakin osittain aiemmin mainitulla matalalla sotatuoteviennillä. Pohjois-Amerikka on enemmänkin siviiliviennin kuin sotatuotteiden viennin kohdealue Suomelle. Eli käytännössä, kun Suomesta on viety paljon sotatuotteita, niin niiden vienti esimerkiksi Eurooppaan on korostanut Euroopan osuutta vientitilastoista ja vastavuoroisesti laskenut sitten Pohjois-Amerikan osuutta. Mutta nyt viime vuonna siviiliviennti olikin siis suurempi kuin sotatuoteviennti, ja tästä samasta syystä siviiliviennin ykkösmarkkina-alueen Pohjois-Amerikan prosentuaalinen osuus on nyt hieman kasvanut vuonna 2020. Ja mainitaan myös se vielä, että Lähi-idän viennit on ollut vuoden 2016 jälkeen laskussa viime vuoteen asti, jolloin ne kääntyi taas hienoiseen nousuun. No näiden trendien lisäksi mä poimin myös vähän tietoa
jostain yksittäisistä vienneistä ja vientiluvista. Ja me aloitetaan nyt siviilivienneistä. Niissä lähinnä mielenkiintoisia on noin isoimmat viennit. Ja kuten kaikkina aiempinakin vuosina, niin Yhdysvallat on suurin siviiliaseiden vientikohde. Sinne vietiin 26 miljoonalla eurolla aseita ja patruunoita, joka koostuu pääosin metsästys- ja urheilukivääreistä, joita vietiin 19 miljoonalla, ja patruunoista, joita vietiin 6 miljoonalla. Kokonaisuudessaan nämä Yhdysvaltojen viennit muodostaa 32% Suomen siviiliaseiden viennistä viime vuodelta. Ja kun me katsotaan noita toiseksi ja kolmanneksi suurimpia viennin kohdemaita, niin nähdään, että Kanada 7,1 miljoonalla ja Ruotsi 6,7 miljoonalla ja aika kaukaisiksi kakkosiksi. Ja kun näistä kolmesta maasta sitten jatkettaisiin eteenpäin, niin siviiliaseiden vienti laskee tosi silleen portaittain aina ihan matalimpaan 1400 euron patruunalla vietiin Jordaniin. No, sotatuotteissakin oikeastaan keskitytään myös noihin isompiin vienteihin. Itävaltaan vietiin 12,1 miljoonalla eurolla sotatuotteita, joista 12 miljoonaa, eli käytännössä koko vienti oli ohjelmistovientejä. Ja nyt kun te tuosta 15% näette, niin sotatuotteissa ei ollut tavallaan mitään yhtä selvästi dominoivaa markkinaa kuin Yhdysvallat noissa siviiliaseissa, vaan siellä oli niin kuin sellainen aika selvä top 3, josta jokainen vastaa yli 10% edellisvuoden sotatuotteviennistä. Ne kaksi muuta on siis Ruotsi, johon vietiin aika laaja valikoima eri kategorioiden tuotteita. Pääosin tulee johtotarvikkeita ja sotilasajoneuvoja yhteensä 9,8 miljoonaa eurolla. Ja se toinen yli 10% vienneistä vastaanottanut maa on Arabiemiirikunnat, johon vietiin sota-aluksia, eli siis käytännössä laivoja tai veneitä tai niiden osia, ja lisäksi sotilasajoneuvojen komponentteja yhteensä 9,7 miljoonalla eurolla. Näistä voidaan sitten siirtyä vuonna 2020 myönnettyihin vientilupiin. Meillä ei siis ole tietoja siviiliaseille myönnetyistä vientiluvista, eli nyt puhutaan siis pelkästään sotatuotteista. Mutta sellaisena aasisiltana mainittakoon, että sotatuotteiden myönnetyt vientiluvat muistuttaa jossain määrin siviiliaseiden vientiä, koska siellä on myös yksi kohdemaa, joka dominoi tilastoja. Ja tällä kertaa se on nyt Arabiemiirikunnat. Arabiemireihin myönnettiin viime vuonna 4 vientilupaa, joiden yhteisarvo 139 miljoonaa euroa, mikä vastaa vähän vajaa puolta koko viime vuoden myönnettyjen vientilupien arvosta, eli noin 45,5%. Tämä summa koostuu 20 000 euroa lukuun ottamatta kahdesta ajoneuvojen osille ja varausille myönnetystä luvasta. Ja tuo summa on todella suuri. Et jos te muistatte, että viime vuoden kokonaisvienti oli 161 miljoonaa euroa, niin pelkästään nämä kaksi vientilupaa vastaa melkein koko viime vuoden asevientejä. Ja toinen poikkeuksellinen asia näissä on niiden kesto. Tuossa sinisessä laatikossa nyt näkyy perustiedot niistä vientiluvista, ja te kuulette näistä kohta vähän lisääkin. Kuitenkin, kuten te huomaatte tuosta, niin ensimmäinen vientilupa on voimassa vuoteen 2039 asti ja toinen vuoden 2050 loppuun asti. Keskimäärin vientiluvat myönnetään noin 8 vuodeksi, ja vain 1% vuodesta 2017 alkaen myönnetystä vientiluvista on myönnetty yli 10 vuodeksi. No, jos me nyt siirrytään vähän aikaa pois näistä Arabiemireistä, niin Australiaan myönnettiin toiseksi suurimmat vientiluvat. Niiden arvo on 29,5 miljoonaa. Ja nämä Australian vientiluvat osoittavat lähinnä sen, että toiseksi suurimmat vientiluvat saanut maa on noinkin kaukana siitä suurimmat vientiluvat saaneista maasta. Eli siis missä Arabiemireihin myönnettiin vientilupia 139 miljoonalla, niin Australiaan myönnettiin vientilupia 29,5 miljoonalla eurolla. Katsotaan vielä niin ihan hieman kaksikäyttötuotteille myönnettäjä vientilupia. Kuten tuosta taulukosta näettekin, niin Suomen myöntämien kaksikäyttötuotteiden vientilupien määrä on nyt viime vuonna ollut suurempi kuin minä aikaisempana meille tietoon tulleena vuonna. Eli niitä myönnettiin 855 kappaletta. Ja niitä myönnettyjen vientilupien määrä on nyt siis vuodesta 2011 käytännössä kolminkertaistunut. Me ei nyt hirveästi muuta pystytä näistä sanomaan, koska esimerkiksi toteutettua vientiä ei tilastoida, eikä noissa tilastoissa ole mukana viennin arvoa. Me pystytään kyllä esimerkiksi sanomaan, että 2/3 kaikista noista vientiluvista on myönnetty kategorioille elektroniikka ja telekommunikaatio. Jos mä lopuksi vielä vähän kokoon näitä pääpointteja yhteen, niin lähtökohta on se, että kokonaisvienti on laskenut hieman vajat 20% aiempien parin vuoden tasosta. Mutta se on yhä 2 kertaa suurempi kuin vuonna 2002,
kun me alettiin näitä tietoja alun perin kokoamaan. Toisekseen, koska sotatuotteiden ja erityisesti sotilasajoneuvojen vienti laski viime vuonna, mutta siviiliaseiden vienti taas jatkoi tasaista kasvavaa linjansa, niin 2020 oli ensimmäinen vuosi, jona siviiliaseiden viennin arvo ylitti sotatuotteiden viennin arvon. Ja tosiaan, jos kokonaisviennin arvo on vuodesta 2020 kasvanut kaksinkertaiseksi, niin samalla aikavälillä näiden siviiliaseiden viennin arvo on kolminkertaistunut. No sitten niiden vientien suhteen suurimmat viennit meni sinänsä aika lailla odotettuihin maihin, kuten Yhdysvaltoihin siviiliaseissa ja EU-maihin sotatuotteissa. Poikkeuksena sitten on toki tuo Arabiemiraatit, joka oli kolmanneksi suurin viennin kohdemaa. Ja se Arabiemiraatit nousi esille myös vientiluvissa, ja sinne myönnetyt ne kaksi todella suuren arvon ja pitkän keston vientilupaa on aika poikkeuksellisia, niistä kohta jatketaan vähän lisää. Lopuksi mä kuitenkin vielä mainitsen sen, että puolustusministeriö on parantanut suomalaisen aseviennin läpinäkyvyyttä lisäämällä ne kielteiset päätökset julkiseen vientivalvontaraporttiinsa. Ja tässä vaiheessa mä haluan kiittää teitä mielenkiinnosta ja mä ojennan sanan Kari Paasoselle, joka kertoo vähän lisää Arabiemireihin myönnetyistä vientiluvista. Kiitos. Tosiaankin, niin kuin Aleks tuossa jo mainitsi, niin tässä sitten seuraavaksi sanon vielä muutama sana lisää näistä sotilasajoneuvojen osille myönnetyistä vientiluvista Arabiemiirikuntiin. Tosiaan, niin kuin Aleks tuossa jo totesikin, niin luvat myönnettiin maaliskuussa noin 1,5 vuotta sitten ja sisälsi ennen kaikkea 700 sotilasajoneuvon akselistosettiä ja 710 vaihdesettiä ja määränpäänä näillä sitten oli Arabiemiirikunnat. Kuten myös tuossa tuli elmi, niin vientilupien arvo on yhteensä noin 140 miljoonaa euroa. Ja jos katsotaan tätä vuodesta 2002 alkavaa tilastoa, niin aikaisemmin on 4 tapausta, joissa yhteen maahan on yhtenä vuonna myönnetty enemmän vientilupia kuin 140 miljoonalla. Eli vuonna 2013 Ruotsiin, 2004 Puolaan, 2008 Sloveniaan ja 2014 Etelä-Afrikkaan. Mutta tämä on siis toisin sanoen 2000-luvun suurimpien vientilupien joukossa nämä. Ja tosiaan, kuten myös jo todettua, niin luvat on voimassa 2-30 vuotta, mikä on myöskin poikkeuksellisen pitkä aika. Ja myöskin tässä mielessä niin nämä luvat on poikkeuksellisia, että nämä ovat pisimpien myönnettyjen vientilupien joukossa. Vastaanottajana on tällainen arabiemiirikuntalainen Kalidus-niminen yritys. Kalidus käyttää nämä komponentit omassa tuotannossaan, eli laittaa ne ajoneuvoihin. Ja tämä on myös Suomen ehto näissä lupien myöntämiselle, eli Arabiemiirikunnista niitä komponentteja ei saa viedä eteenpäin sellaisenaan, vaan Kaliduksen pitää tosiaan kiinnittää ne tai rakentaa näillä komponentteja käyttäen omia panssariajoneuvojaan. Suomi ei rajoita sitä, mihin nämä valmiit ajoneuvot lopulta viedään, ja se johtuu siitä, että kyseessä on tosiaan komponenttivienti. Eli silloin, kun Suomesta viedään jotain tämmöisiä ikään kuin valmiita kokonaisia tuotteita, niin silloin on oltava selvillä se, että mikä taho näiden tuotteiden loppukäyttäjä on, mutta se, mitkä puolustusvoimat tai mitkä muut käyttäjät näitä suomalaisia akselistoja ja vaihteistoja näiden ajoneuvojen osana sitten lopulta käyttää, niin siitä ei ole tässä selvyyttä ja myöskään Suomi ei rajoita sitä millään lailla, eli Arabiemiirikunnat ja Kalidus saavat tämän sitten itse päättää. Tässä kuvassa on ruudunkaappaus James-lehden verkkosivuilta. Tässä näkyy Kalidusin panssariajoneuvo esittelyssä vuoden 2019 IDEX-messuilla, eli mahdollisesti juurikin tämän kaltaiseen
vaunuun näitä ollaan sitten käyttämässä. Lopuksi vielä jotain huomioita tästä vientilupakaksikosta. Eli tosiaan Arabiemiirikunnat on tässä vientikohteena, joka on monella tapaa huomionarvoinen vientikohde. Hallitus on tosiaan Suomessa. Suomen hallitus päättänyt vuonna 2018 keskeyttää asevientilupien myöntämisen Arabiemiirikuntiin ja Saudi-Arabiaan, ja tällöin tämän päätöksen syynä oli ennen kaikkea Jemenin tilanne. Ja Arabiemiirikunnat on sitten taas 2015 liittynyt Saudi-Arabian johtamaan koalitioon, joka on osallistunut näihin Jemenin sotatoimiin. Vuonna 2019 muistaakseni Arabiemiirikunnat ilmoitti, että se vetäytyy täältä Jemenistä, mutta helmikuussa 2020 kertoi edelleen jatkavansa ilmaoperaatioita, eli juuri kuukautta ennen tätä vientiluvan myöntämistä. Ja YK:n ihmisoikeuksien korkean edustajan raportin mukaan, joka tuli syyskuussa 2020, niin siinä kerrottiin, että Yhdistyneet Arabiemiirikunnat edelleen tukee noin 90 000 jemeniläistä taistelijaa, jotka ovat Jemenissä. Arabiemiirikunnat ei tietenkään ole EU-maa, eikä se siten noudata EU:n asevientisäädöksiä eikä EU:n asettamia vientikieltoja. Se ei myöskään ole ratifioinut YK:n asekauppasopimusta, eli kun Arabiemiirikunnat sitten mahdollisesti miettiä, että minne haluaa näitä valmiita ajoneuvoja viedä, niin nämä EU:n rajoitukset tai YK:n asekauppasopimus ei heitä koske. Viennin arvo, pitkä voimassaolo ja se, että ajoneuvojen loppukäyttäjää ei rajoiteta, tekee näistä kahdesta luvasta kokonaisuutena hyvin poikkeukselliset 2000-luvulla. Itse päätän tämän esityksen tähän ja seuraavaksi sitten Maria Mekrille puheenvuoro. Kiitos. Kiitos Alex ja kiitos Kari. Meillä itse asiassa ei ole täällä vielä tullut kysymyksiä, että annetaan ihan muutama minuutti tai sekunti aikaa vielä kuuntelijoille, jos teillä olisi jotain kysymyksiä. Jos ei ole, tai itse asiassa tuli yksi kysymys Timo Virtalalta vuoden 2013 ja 2014 vientipiikistä, mutta sen jo vastasin, eli tuo vientipiikki, niin sen takana oli Patrian Ruotsin viemät 113 panssariajoneuvoa. Ja nyt katson, että onko täällä tulossa kysymyksiä. Ei taida olla tulossa kysymyksiä, joten kiitän teitä kaikkia. Olkaa meihin yhteydessä, mikäli teillä on lisäkysymyksiä tai haluaisitte lisää tietoa SafeGlobin sähköpostiin toimisto@safeglobe.fi kautta. On varmaan kaikista paras tapa olla meihin yhteyksissä, mutta tietysti olemme myös sosiaalisessa mediassa. Kiitoksia kaikille ja oikein hyvää viikon jatkoa. Näkemiin.